Terve! Tällä kertaa jatketaan siitä, mihinkä viimeksi tosiaan jääntiin, ja tarkoituksena olisi saada tämä taka-apurunko tuonne autoon kiinni, ja se tarkoittaa sitä, että nämä jarruputket, mitkä mulla tässä nyt, en tiedä näkyykö siihen kameraan, niin ne pitäisi saada tähän taka-apurunkoon kiinni etes jotenkin, ja näihin pitäisi jonkunlaiset päät varmaan laittaa, että sen pystyy nostamaan tuonne sitten paikalleen, koska nämä on täällä apurungon takana kiinnityspisteissä kiinni, ja niitä ei varmaan ehkä pääse sitten enää tuossa, kun se on paikallaan, niin paljon muuttelemaan. Mutta semmoinen oli tarkoitus, ja katsotaan nyt sitten, toivottavasti saadaan tämä jo siihen kuntoon tämä auto, että tätä saisi alkaa pikkuhiljaa puottaa toisin käsin ja laittaa renkaita paikalleen. Kaikki nämä jarruputken kiinnikkeet, uudet kiinnikkeet, mä oon joutunut laittamaan kiinni koriliimalla tänne kiinnikkeeseen tai tuohon ruuviin, mihinkä ne tulee alun perin kiinni. Näissä uusissa on ihan täysin samankokoinen reikä kuin näissä vanhoissakin kiinnikkeissä. Ja myöskään nämä vanhat kiinnikkeet ei tartu tänne enää näihin ruuveihin kiinni, mitä täällä on. Ja se johtuu melko varmasti siitä, että näissä on ollut sen verran ruostetta, ja sitten kun se on puhallutettu, niin se ruoste on lähtenyt pois, ja se puhalluskin on toki varmaan syönyt vähän tätä ruuvin pintaa, niin se ei ole enää yhtä paksu tuo ruuviko, mitä se on alun perin ollut. Tähän taka-apurunkoon minä jouduin tekemään saman jutun. Tosin tässä nämä kiinnikkeet on paljon paremmin kiinni, koska se koriliima on tarttunut tuohon maalattuun pintaan huomattavasti paremmin kuin mitä se tarttuu tuohon massapintaan. Seuraavaksi olisi tosiaan tarkoitus alkaa nyt nämä minun viime kerralla taittelemat jarruputket jotenkin saamaan tähän taka-apurunkoon sillä kiinni, että ne on siinä pysyvästi kiinni ja ne ei haittaa tuota asennusta. Mutta ei siinä, me alan nyt värkkäämään näitä tästä paikalleen. Taka-apurunko olisi nyt hollilla siinä, ja täytyisi nyt alkaa seuraavaksi varmaan vetämään jarruputket loppuun, eli sehän pitäisi periaatteessa tästä jatkaa nyt tuonne keulaan. Ja mulla on tuossa tosiaan nuo vanhat putket, missäkään nyt ei oikeastaan niin hirveästi mitään vikkaa ollut, pientä ruostetta siellä täällä, että ne olisi mennyt ihan hyvin käyttää uudestaan, kun olisi vaan hionut niistä vähän pintaa rikki ja laittanut vaikka maalia niihin, niin ne olisi ihan ok ollut nämä osat. Mutta kun mulla nyt putkea on tuossa 25 metriä, niin se on sama periaatteessa, tehdään nuokin nyt uudestaan. Niin leikkasin jo valmiiksi, tuossa näkyy yksi. Mittasin ihan narulla vaan, vetäsin tuon suht koht suunnilleen ja sitten tein semmoisen suunnilleen 10 senttiä pitemmäksi tuon putken, niin se pitäisi riittää nyt tuonne. Eli seuraavaksi siis jarruputkien laittoa, ja varmaan pitäisi alkaa noita suojiakin laittaa sitten näitä lämpösuojia tuohon samalla sen jälkeen. Jarruputken kiinnikkeet on viime pätkän jälkeen muuttunut mustaksi, ja syy on siinä, että nämä
kiinnikkeet, mitä mulla oli, niin ne ei pysy enää näissä ruuveissa kiinni, mitä täällä on. Ne on ihan väleät. Koriliima kyllä pysyisi tuossa, mutta se ei pysy tässä, eli tämä uipii läpi sieltä. Niin mie tulostin nyt uudet ja no neissä tuli ihan ok ja ne varmasti pysyy kyllä tuossa ruuvissa kiinni. Eri asia on sitten, että kuinka ne kestää. Tuostakin meni jo tuo lärpäke poikki, mikä on, mutta tällä nyt ei käytännössä ole tässä juuri mitään merkitystä tällä lärpäkkeellä. Kun näkyy, niin ei se sieltä niin helposti ainakaan pois tule. Ja kun nuohan on kovaa putkea, niin ei ne sillä niin hirveästi pääse edes liikkumaan siellä. Se riittää, että siellä jonkunlainen kolo on, missä ne on. Tuossa, missä on vaihdettu uusi ruuvi, niin siinä se kiinnike pysyy ihan nätisti. Sitten me on laittanut lämpösuojan tuonne paikalleen, mallaillut sitä. Pääntelin vielä noita putkia tuossa vähän sen viime pätkän jälkeenkin. Ja nyt ne alkaa olleen siinä, tai sillä lailla, että niitä ei tarvitse enää tässä hirveästi muokkailla. Nyt voi periaatteessa alkaa kääntelemään ehkä tätä autoa jo toisin käsin. Mietin vaan tuossa, että pitäisikö tuo perää laittaa tuohon kiinni, siis se mötikkä, vai ei. Ehkä se on sama nyt tässä vaiheessa jo laittaa ennen kuin tuota alkaa renkaille puottamaan. No niin, ja nyt on seuraava päivä. Tai no oikeastaan seuraava päivä nyt on jo viikonloppu taas. Ja viimeksi laitoin sitä takamurikkaa tuohon paikalleen ja sitä ei saanut paikalleen, tai niitä pultteja ei saanut kiristettyä. Eli kyllä täytyy käyttää tuo taka-apurunko nyt vielä pois tuolta. Niin sain laitettua sen murikan tuohon paikalle ja nostettua apurungon kanssa paikalleen tuonne. Sitten mä oon vähän sen tuossa noita jarruputkia vielä säätänyt. Ja nyt kun minä laitoin sen taka-apurungon niin sanotusti, aloin vettää momenttiin niitä pultteja, niin tämä, mikä on täällä puolella alhaalla tuo rungon, siis apurungon kiinnityspultti, niin se korkkasi. Siinä oli jo huonot kierteet olemassa ja se uusi pultti, mikä mulla oli siinä, niin se meni paskaksi. Ja nyt minun täytyy, se nyt on kiinni tuossa, mutta minun täytyy alkaa nyt hommaamaan tähän helikoili tai miksikään nyt sanotaan kierreen korjaussarja. Ja se on M12.1,5 nousulla oleva, niin voi mennä jonkun aikaa, että miten nyt tästä sitten saan. Sitä ei missään täällä lähikaupoissa ole ja itse asiassa minä en tällä hetkellä pysty edes menemäänkään kauppoihin. Kävin tuossa ottamassa koronatestiä ja pitää nyt odotella sen tulosta ennen kuin kehtaa lähteä yhtään mihinkään sen kummemmin liikenteeseen. Mutta älä nyt laittaa nämä takakynkät ja etujutut, että minä saan tämän auton rullaamaan, niin pannaan nyt vaikka timelapsea tähän sitten päälle. Tässä nyt ei kauhean paljon semmoista ole, mitä hirveästi pystyy edes kuvaamaan, mutta katsotaan mitä saadaan kuvattua. Nyt loppuu meikäläisen kyvyt ja taitoja, tietoja, kaikki mahdollinen näiden puslien kanssa. Mä oon nyt kokeilu saada, että tämä pysyisi oikeassa paikassa. Mä oon kokeillut lyödä sitä.
Mun kokeillut laittaa kierretangolla sitä, mun kokeillut prässillä laittaa sitä. Mä oon kokeillut laittaa ilman rasvaa ja rasvan kanssa. Toki tänne sisäpuolellehan pitää aina laittaa rasvaa, mutta tänne ulkopuolelle niin ei. Etupuolet, niin ne meni sillä kun laittoi ihan vähän rasvaa tälle ulkokehälle ja reilusti rasvaa sisäpuolelle. Niin ne pysyy niin kasassa. Nämä ei. Täysmahdottomuus. Onko tämä tehty, onko tämä liian, tämä pusla ei ole oikean kokoinen, tai sitten tämä tappi ei ole oikean kokoinen tuohon puslaan nähden, mutta se ei yksinkertaisesti pysy tuolla sisällä niin paljon, että se menisi niin sanotusti oikein siihen. Koska minun mielestä se pitäisi olla suhtkot, tuo on ihan ok, jos nyt pikkuinen väli on, mutta ei sitä näin paljon saa olla väliä. Ja ei ole mahdollista. Ei meikäläisen taidot ei enää riitä tähän juttuun. En tiedä, kai se on pakko nyt sanoa, että lopettaa tältä illalta ja katsoa sitten vaikka huomenna lisää. Lähtee juomaan vaikka kaljaa nyt sitten. No niin, yö on nukuttu hyvin ja seuraava päivä. Ja mulla tuli mieleen, että mitä tehdä työkalun puslan laittoa varten ja kokeilla, josko se onnistuu sillä lailla. Eli me parasin, mulla on tämmönen joku vajaa lattarauan palanen 5 millin, 5 milliä vai 6 milliä paksua ja 80 leveää. Mä ajattelin, että me tehdään tästä pari semmoista sopivaa palasta ja poraan siihen keskelle reijän, sen kokoisen reijän, että tuo tappi menee sitä läpi. Ja sitten pulttaan tämän tavallaan kierretangolla kiinni nyt sitten tuohon, että se puristaa ne puslat yhteen ja sitten pystyy joko lyömään tai kierretangolla lyömään tuon tapin läpi taas sitten niin tuonne paikalleen. Mutta me alan tekaisemaan tämän, katsotaan minkälainen tästä tulee ja kuinka se sitten onnistuu tuo puslien laittaminen. Jos se tälläkään ei mene, niin sitten noissa puslissa on kyllä jo joku vika. Päätös näiden puslien suhteen on seuraava, eli ne on ihan paskoja. Minä luulen, että minä teen tämän homman oikein, niin kuin se pitäisi tehdäkin, mutta ne on yksinkertaisesti liian pitkiä, koska nyt kun sen laitat tänne näin, noin ja tonne noin, niin ne osuu toisiinsa siellä nyt keskenään, eli ne on ihan sen mittaiset, kun tämä on tämä pesääkin tuossa, niin nyt kun aletaan tätä tappia tuonne laittamaan, niin se puristaa noita puslia tavallaan kun tämä ahistaa tänne, niin tuo pusla pyrkii levenemään johonkin suuntaan ja koska tänne suuntaan se ei pääse tavallaan laajentumaan, niin se laajenee, eli tämä pitenee ja se pukkaa sen sitten ulos. Me tuossa mittasin, niin nyt kun tämän laittaa ilman tätä tänne, tähän jääpii 27 milliä, 28 milliä. Ja nyt kun siihen pukkaa tuon tapin tuonne, niin siihen jääpii muistaakseni 24 milliä tilaa. Eli se tulisi niin 3 milliä tänne käsin. Ja sama kuin on tuo toinenkin pusla, jos ne on keskenään tässä näin yhdessä, niin silloin siinä käypii sillä lailla, että se pukkaa sen toisen ulos sieltä. Ja tuossa minä laitoin nyt nuo, niin tossa on nyt sen verran, mitä nyt pitää näitä puslia, jos ne haluaa tuonne laittaa paikalleen, niin lyhentää. Ja minä nyt annan näille puukkoa, minä en jaksa alkaa oottelemaan vastausta Strongflexiltä, että mitä näiden kanssa tehdään. Jos ne päättää mulle lähettää uudet puslat, niin ne saa lähettää mulle uudet puslat, mutta näitä puslia minä en enää tule lähettämään heille takaisin. Laitoin tuossa tulostumaan semmoisen ohjuripalasen, millä minä saan leikattua nuo puslat 25 milliseksi, kun ne on nyt 27 millisiä, niin katsotaan, jos se sitten onnistuu. Mutta siinä välissä, kun tuo tulostin tuolla tekee omia juttujansa, niin meillä laittaa nyt tätä etupäätä sitten siihen kuntoon, että tähän saisi renkaan paikalle.
No niin, tässäpä meillä on tämmönen apuri tähän hommaan ja siinä on pusla ja painetaan se tänne. Olisi ehkä voinut tehdä pikkusen löysemmän, mutta ainakin se on semmonen napakka nytten. Niin. Ja nyt kun me tuosta leikataan ton verran pois, niin luulen, että ne mahtuu sinne nyt sitten pyörimään tai menemään kunnolla. Vittu ja vittu, saatana, vittu. Herkullisen näköinen haava. Eipä siinä. Lähdemme laittamaan laastaria. Sormi on paikattu ja nyt pystytään jatkaa tätä hommaa taas. Näinhän se meni, niin kuin minä ajattelinkin. Nyt se menee sinne niin kuin sen pitäisi mennä alun perinkin. Se tulee pikkusen vieläkin tuolta, mutta minä yppäilen, että se painaa. Tällä ei ole nyt käytännössä mitään merkitystä enää, mutta jokainen voi siitä katsoa, että kumpi on paremmin, tämä vai tämä puoli. Toisen puolen renkaat on nyt paikalla ja tästä tämä rengas oli tyhjä ja se vuotaa aivan hulluna. Tuo vanteen reuna vuotaa, sitten siellä oli reikäkin tuolla toisella puolella, millä oli siihen nyt tupeileisiin, kun mulla oli vanhoja tupeileisiä tuossa, niin nyt vähän ehkä loppu sen vuotaminen. Mutta minä nyt saan puotettua tämän tästä varmaan alas niin sanotusti renkaalle, kun minä laitan vielä toiselle puolelle renkaat. Sitten tekin tämmöisiä palasia, minkä saa tähän oikeaan tunkinnostopaikkaan laitettua kiinni. No, tuo nyt ei pysy, mutta tuo esimerkiksi tuo pyssyy jo tuolla, niin laitan pukit noihin kohtiin ja sitten, että me saa nuo kääntöpalaset nyt pois tästä. Näköjään on perjantai-päivä taas. Tai ilta. Mutta auto on nyt tosiaan muuttanut sen verran paikkaa. Minä sen puotin silloin viimeksi alas tähän, kun kuvasin timelapseja muistaakseni. Potkiskelin noita renkaitakin ja kuvittelin tai luulin, että laakerit on mennyt väleäksi, kun ne heiluu aivan hulluna. Ja postasin siitä oikein Instagramiinkin, että laakerit on sököt. No onneksi sieltä useammalta viisaammalta tuli vastauksia, että panee nyt ne vetoakselit paikalleen, että loppuu se heiluminen. Kiitos vaan kaikille, jotka siitä mainitti. Mulla kävi yhdessä vaiheessa tuo vetoakseli paikallaan tuolla, kun tällä puolella heilu se laakeri, mutta se oli silloin pukkien päällä ja minä en sitä ilmeisesti sitten saanut kirittyä niin paljon, että se heiluminen olisi loppunut kokonaan. Ja minä ajattelin, että no ne laakerit nyt varmaan on sitten mennyt paskaksi, mutta eihän ne mitään ole, ihan hyvät laakerit on ja ei yhtään heilu. Seuraavaksi mä ajattelin alkaa laittaa tähän nämä paneelit nyt paikalleen ja minä tosiaan käytän Volvon tai yritän käyttää Volvon mahdollisesti huomenna tässä tallissa, että mä saan sen pissapojan ratkottua siitä, että miksikä se pissapoikka toimii huonosti ja miksi ottaa nestettä. Mutta eipä siinä. Alan maistelemaan tässä nyt erittäin hyvää olutta ja sen jälkeen varmaan laittaa noita paneeleita paikalleen.
Golfi on pukattu jo ulos ja S otettu sisälle. S:ään pitäisi alkaa vaihtaa tosiaan öljyä ja vähän jäähytin nestettä ottaa pois ja panna tuo uusi alumiininen jäähytin paikalleen. Sen ajattelin laittaa ihan vaan sen takia nytten paikalleen, koska minä joudun käyttää joka tapauksessa tuota logilämpäriä tuosta pois, kun minusta se vuotaa, kun se laittaa päälle. Eli sitä pikkusen tihkuu nestettä. Mutta mitä niihin golfin pusliin tulee, niin mulla kävi mielessä, että mä olisin leikannut niitä puslia, mutta en sitten uskaltanut ennen kuin Olli Torvinen täältä Instagramin puolelta kommentoi tätä minun julkaisua, että huonoja kokemuksia itselläkin noista Strongflexeistä joutui näyttämään puukkoa, että sai istumaan P6 Audin etutukivarsiin. Niin tästä kommentista rohkaistuneena sitten itsekin uskalsin leikata niitä puslia. Ja nythän ne tosiaan sinne hyvin meni paikalleen. Sitä en tiedä, että tuleeko ne nyt sieltä sitten menemään rikki helpommin, kun ei ole tavallaan siinä mitoissa, missä ne pitäisi olla. Mutta aika näyttää. Tästä on viestitelty jo Strongflexin kanssa. Mutta ei siinä. Minä alan tätä Audia tässä nyt seuraavaksi huoltamaan. Menkää te katsomaan jotakin muuta videoita. Tämä oli tällä kertaa tässä. Morjens!